Tervetuloa, tänään ollaankin täällä legendaarisella Finvoxin studiolla. Kyllä, se legendaarisin suomalainen musiikkistudio, sen takia meillä on vieraana upea Rasmus ja sieltä tietenkin Lauria. Aki, tää on teille aika tuttua paikkaa, studioelämä. Studioelämä on tuttua. Täällä me ei olla koskaan Rasmus-levyä tehty, mutta mä muistelin just, että mä olin viimeksi täällä silloin, kun tehtiin semmonen kimppabiisi Apokalyptikan ja Himin kanssa, kun Bittersweet. Se oli joskus 2005. Okei, se on varmaan vedetty kans ykkösellä sisään. Mitä ykkösellä vedetään sisään, studio, teillä on varmaan joku mielenkiintoinen temppu. Joo, meillä on yksi semmonen perus, mitä me aina studios yleensä duunataan. Niin mennään kattoon ihan kohta, mutta nyt pieni huomio, te ette ole ilmeisesti saanut muistioa pukukoodiin liittyen. Siis mitä se meinaa? Sulla on kiva paita, auringon kukka ja... Siis sovittiin, että pannaan mustaa päälle. Mennään katsomaan ne temppu. Harkkaa mun puolelle. Tullaanko tänne päin? Helppo tehtävä. Biisi on purkitettu, se pannaan soimaan, se täydellinen, lopullinen. Otos tohon noin. Ja sitten toinen ihminen istuu tähän tuoliin. Joo. Ja toinen tonne tuoliin. Joo. Myös ihminen. Myös ihminen. Hyvä. Kahvikupit käteen, pingispallo, täältä lähtee sukkana sisään. Joo. Jonkin jälkeen tämä täällä istuva henkilö heittää pompun kautta tähän toiseen kahvikuppiin. Aa, okei. Siis, helppoa kuin levyn teko. Niin. Joo, mutta siis sellainen tuli mieleen, että onko kahvi kofeiinitonta? Saa myös maidolla. Kauramaidolla. Aika joo. Peruskauraa. Hei, mennäs katsoa meidän teppuja. Joo, sinne vaan. No sitten meidän homma, niin siis tää yleensä tää käy enemmän tuolla kotioloissa, niin kuin joka perjantai ne ketkä älppäreitä kuuntelee. Itse asiassa niin ei tätä oikein voi teemotuksia sanoa. Mutta kerrotaan nyt, mitä tässä tapahtuu. Joo, eli siellä HP ja mun yhteisessä kodissa, niin perjantai-iltaisin niin mä otan levyn, sit mä heitän sen HP:lle, HP ottaa sen kiinni, heittää sen sitten tohon... Onks tää gramofoni? Tai levy soitin. No meillä Riihimäellä puhutaan gramofonista. Tää lentää tähän, noin, ja sitten täältä tullaan ja laitetaan... Laitan teikin levy soimaan. Laitetaan Frederikki soimaan. Näin, ja sit aletaan nauttii viikonlopusta. On Rasmuksen levy. Eikö se on Frederikkiä? No Frederikkiä. Eikö se nyt tullut selväksi? Se on Frederikkiä. Mutta Rasmuksen levyllä se on varmaan helpompaa. No siis omat levyt on tullut tutuksi. No niin. Enemmän kuin Frederikkiä. Otetaan Rasmuksen levy. Täällä on Rasmuksen. Ai oli. Joo. Ei mitään Leila kei soimaan ja lähdetään suorittamaan temppuja. Tästä se lähtee. No niin. Yes. Onnea matkaan. Tää on Rasmuksen jätkille tuttu juttu. Ja sit pistä tohon mukiin ja lähdetään suoraan. Tämä on helppoa. Tietää mitä tekee. Tolla se menee. Oi. Pepe Wilberi. Joo. Loistava valinta. No. Musiikki alkaa hiljaisuudesta. Levy soima. Passoima. Tuosta noin ja... Sitten vähän. Noni, ciao. Aika helppo. Aika helppo. No niin, no. Pojaa. Miten meni? Mitä Akia Lauri? Miten meni? Loistavasti. Sellainen tunteikon päivä voi sanoa. Oliko sulla? Oli. Oli. Meillä oli ihan hemmetin helppo. Oliko näin? Kaikki meni ykkösään. Joo, oikeesti. Tää on jotenkin vakavia. Onks kaikki ok? Siis tavallaan tää oli niin helppoa, niin se vakavoittaa. Tää sun suosikki. Ehdotus yö. Ko? Fontana. James Bond sound. Ah. Mistä HP rammari soimaa? Sua hyväinen. Mutta kuunnellaan nyt tää ensin. Perjantai-taika. Niin, HP, sä puhuit jostain koodin murtamisesta. Joo. Tässä on niinku murrettu, mutta mä en oo vielä onnistunut sitä suoraan. Mä en oo koskaan ollut mikään niinku hyvä heittäjä, niin kuin huomaat. Mä sanoin, että Pauli olisi hyvä tässä. Niin ois. Joo, mä hoin tosta. Pistä tohon. Nätti. Tauskin sinä vai? Aa, nyrkkisilmä.
Ykösen. No niin. No siin. Petteri punakuori. No niin, DJ ho. Meidän uusi sinkku. Eihän, tää on Kalle Lamberg. Anna soilla. Oh! Se on HP ykkösellä sisään. Meille käytiin, että se niinku Matille ja Tepolle, et me ei koskaan päästä pois täältä. Palla se menee. Oi että. Pepe Wilberi. Joo. Loistava valinta. Noin. Yes! Pepe Wilberillä meni. Noin se menee. Musiikki alkaa hiljaisuudesta. Levy soima. Bass soima. Sä tuuletit. Ei pitänyt poskaa. Tää on Rasmuksen jätkille tuttu juttu. Ja sit pistä tohon mukiin ja lähdetään syömään. Oh. Tää on helppoa. Tietää mitä tekee. Aika helppo. Aika helppo. Ei saakeli. Tee loppujuonto ja lähdetään p***uun tästä kusepolttamasta liiteristä. Mua ei enää kiinnosta tää levytetty Mennään tuloksiin. Mennään tuloksiin. Kolmannella sanotaan yhtä ääni. Noniin. Yhkaanko. 2063! 1643. Joo. 2065 enemmän. Se on vähän enemmän. Mutta eikö se on niinku parempi? Jääpä. Aa, munkin mielestä. No hei, tuuletaanko nyt kaveri? Upea suoritus! Ykkösellä sisään tällä kertaa tällaista. Finvox, kiitti! Voitto kotiin. Yes! On Nikke Lignellin ohjelma. Eikö se ollut aikoinaan semmonen? Voitto kotiin.